Tällainen. On kotimani. Kyllä. Lähteen tuolla. Et kai sä oo nyt juonut mitään alkoholilla varustettua juomaa. Täällä on Niin saakeli, onks toi uusi Samsungin kosketus LD-näyttö? Täällä yleinen syyttäjä. Älä nyt saatana näitä venäpulluja kalilta. Jep. Minä otan tosta niin alkuryypyt ja sitten loppuryypyt. Onko se vettä? Miksi kaikki sanoo aina, että se on vettä? Could you please tell me? On se hyvä? Ei on niin hyvä mennä nyt. Hei, arvatkaa mitä? Tell me. Mitä? Viinakaupan myyjä oli humalassa. Minä olin selvinpä. Onko se ihan varma? Ota tuolta niin paljon kuin haluat katsoa. Eikä tarvitse maksaa mitään. Eikä tarvitse maksaa mitään. Eikö tarvinnut mitään maksaa? Yksi ihminen. Oliko se ihminen? Mikä johtaja tämä on? Ja ei tarvitse maksaa viinaa. Toi oli muuten hyvä läppä hetken. Muuttuuko ihminen ja mihin suuntaan? Vasempaa mun mielestä. Älä nyt olestele niitä pulloja. Okei, mä lopetan. Arvatkaa mitä. No mitä? No mitä? No mikä? Niin. Kenen sä soitat? Ei. Joo. Vasta. Laulatko sä jollekin? Vai mitä sä suunnittelet? Joo. Ja mitä tuolla soittaa? Hei, Venä. Ei. Arvatkaa mitä. Tuo on Skrillexi. Nyt Joku mä soitti. otan Joo. Antaa paukkuu. yhdelle muijalle niin. Iskeksä sä? Aamu jo valkeni kun minun. Arvatkaa mitä. Joo. Se oli viime yönä aika lähellä. Mikä? Etten päässyt pillun päälle. Se oli sinä ilkka. Onko se huoro sanoa? Odota vähän aikaa, niin mulla on härmät meni, kun mä sanoisin, että mä lähden muijan viereen paremmin kuin pillua täällä katselemaan. Kyllä siellä aika hyvän näköinen tavara oli, mutta kun ei pystynyt panemaan, oli niin humalassa. Ei onnistunut. Niin, jos sä vielä kerran sanot, mulla ei ikinä. Ei todellakaan. Alright. Hei mun näkyy. Ei. Joo. Minä kerran kun mä oon asunut Helsingissä. Ei. Joo. Siellä niin, mikä se oli yksi paikka niin. Joo. Ei. Niin, hei. Me mentiin aamulla niin sinne niin puistopenkillä istumaan, jousi ampumaan radalla ja sanoi, että hän on vanha piikka ja arvatkaa mitä. No mitä? Hän vei niin sinne, sanoi, että hän menee äitinsä luo syömään ja siinä niin hänellä kun oli hame päällä, niin mulla kun oli panokunto päällä. Seisalta käsin pani sinä portti käyttävässä. Sanoin, tule siihen niin samaan paikkaan. Jousi ampumaan radalle, niin ei. Arvaa miten pitkä viikko oli, kato. Hän tuli sinne niin Niin. väestöosaston johtaja Sirkka.
Hei, Hei! minä näin jo kaukaa, että rouva tulee ja sanoi, että nyt hän vie sinne oman kotia. Arvaa mitä? Joo. Hiukset hyvin, kaikki hyvin. Ei tarvinnut niin monta kertaa sanoa, kun niin kihkeen muija oli, kato niin. Hei, Joo. hän alkoi heti heittää housuja pois ja Hohoho. minä joudun heti niin. Rikot on riskillä Mä nähtiin niin paljon, että oikein vieläkin pyöryttää. Okei. Joo. Hei. Hei hei. Ei se mitään. Mennäänkö? Meillä on vähän kiire tässä näin. Niinhän mullakin on. Joo, nyt. Arvatkaa mitä. En tiedä, mutta hyvää vappua. Ja tää on tosi tarina. No kerro. Nää on kertonut niin. Oikeesti. Minä en valehtele. Joo. Ajatella. Kauppa- ja teollisuusministeriössä sanoi, että hän on Kalliokirkon vieressä, niin Joo. Kalliossa, Helsingissä, niin Joo. sanoi, että hän vie nyt oman kotiin. Ja kun eilen sain sulta kirjeen, jota kauan oottelin vain, aavistin en tiennyt, että ero on ikävin. Sulle en ole vihainen, syy on vain pienen ihmisen. Uskoin, luotin ja toivoin tuota sun tuntea sai. Eilen sain sulta kirjeen. Idol Siva. Hyvä laulu. Eilen sain sulta kirjeen. Et sä kyllä sano multa yhtään mitään kirjettä. Ja sen kunniaksi otan ryykyt heti. Eilen sain sulta kirjeen. Okei. Mut hei. Moro. Arvatkaa mitä. Ei arvata mitään. Pitäkää housut jalassa ja Jumalan mielessä. Vähän. Okei. Joo. Hei meidän... Minusta tulisi hyvä helluntalaisseura, helluntalaissaarnaamies, että ihmiset, tehkää joskus parannus ja ottakaa välillä viinat. Tulette niin hyvä. Täällä elämä muuttuu hetkessä, kun otatte välillä kirkastakin. Minä kun olen lukenut Raamatun läpi. Hei. Alusta loppuun. Mikä on sun lempikohta? Mä tykkään siitä kohdasta, kun Pietari menee sinne kirkkoon ja parantaa isänsä. Joo, kyllä. Pietari. Ei. Se oli hyvä mies, Pietari. Se oli. Kyllä. Ei. Hei. Hei, mun me tästä mennään. Kiire. Arvatkaa mitä. Ei arvata enää yhtään mitään. Ei ole mitään, kerro nopeasti. Nyt kerro nopea. Martinkatu 7 asuttiin urheilupuistossa. Onko tämä välttämätöntä tietoa? Reenattiin, kato niin. Hei. Justiin kelpaa, kato Moijan kanssa. Urheilupuistossa. Niin. Martti, kato, siinä on naamapari, niin mä menisin vahingossa tulla omallakaan. Vahingossa.